vanhaa raasua kaveria, joka vilpittömissä aikeissaan hauskan pitoon tulee sun luokse kylään, just istutaan siihen sohvalle, että nyt mulla on tämmönen pieni, mitätön dia-esitys sulle tässä tarjolla. Vaatimattomat 1500 kuvaa minun hauskasta lomamatkasta. Sanna valvonnalla, käsi ylhäällä, alhaalla. Oi kato, tossa mulla on se tossa puolivälissä se käsi. Eikö ookin hauska? Noi on kyllä semmosia juttuja, että sanokaa mitä sanotte, mutta mä väitän, että ketään ei oikeasti kiinnosta toisten lomakuvat. Sitä ollaan sillä, että ai kun on ihanan näköistä, sulla onpa toi kivaan näköinen paikka ja ai teillä on ollut siellä hauskaa, mutta kun sulla ei ole sitä tarinaa päässä, mikä sillä, joka itse siinä tilanteessa on ollut. Sä et pysty siihen vaan samaistumaan, ei se toimi sillä tavalla. Jotkut tilannekuvat, ne on ihan hauskaa ja pystyy nauramaan toisille, mutta sitten kun niitä kuvia on kuitenkin paljon otettu esimerkiksi jostain hienosta puusta tai ehkä mahdollisesti jopa jostain omituisesta kasvista, ketä kiinnostaa? No ei ketään. Se on niinku itselle otettu kuva muistoksi. Niin, ja sit kun sitä ite katsoo ehkä niinku 5 vuoden päästä, niin huomaa, että mulla on 10 kuvaa tästä puusta, että pitäisikään näistä nyt joku poistaa, mutta sit sä alat sillä, että no toisaalta kun tossa se on jotenkin niin kivassa valossa ja tää on niinku vähän lähikuva tavallaan, että ehkä mä en tätäkään, siellä ne vaan säilyy. Tosta tuli muuten, me keksittiin tässä samalla nyt ratkaisu ihan huomaamattoman siihen, että miten tavallaan se kuvien hamstraaminen, miten ihminen pystyy järjestämään kuvansa niin, että niitä ei ole sitä 15 000, vaan siellä on vaan vaikka ne 100 parasta. No, täytyy tehdä sillä, että kutsua se joku kaveri sinne katsomaan niitä diakuvia ja antaa sille valtuudet tietenkin, että no niin Pirjo, katsotaan nämä mun Kanarian kuvat, saat poistaa kaikki sun mielestä turhat kuvat sieltä, niin voi olla varma, että sinne ei kauhean montaa siinä vaiheessa jää. Kyllä, tällainen tapaa käytäntöön. Niin, eli mä voisin nyt tulla katsoa ne sun lomakuvat. Pysy kaukana!